Suomen, tuon maailman onnellisimman kansan, niin rakas siniristilippu on ollut käytössä lähes koko maan itsenäisyyden ajan. Ollessaan osa Ruotsin valtakuntaa 1300-luvulta aina vuoteen 1809 asti, käytössä oli luonnollisesti Ruotsin viralliset tunnukset, joskin myös punakeltaisen vaakunan värejä käytettiin. Ensimmäinen viite Suomen vaakunasta on yhä nähtävissä Kustaa Vaasan hautamuistomerkissä vuodelta 1583. Napoleonin sotien johdosta Ruotsi tuli jaettua kahtia ja suomenkieliset alueet liitettiin osaksi Venäjän imperiumia omana suuriruhtinaskuntanaan. Viralliseksi lipuksi tuli luonnollisesti Venäjän lippu. Ehdotuksia Suomen lipuksi tehtiin kuitenkin vuosikymmenten varrella lukuisia. Tätä Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan valmistamaa lippua vuodelta 1848 tervehdittiin Suomen lippuna ja sitä voidaankin pitää Suomen ensimmäisenä epävirallisena lippuna. Sininen ja valkoinen tulivat esiin ensimmäistä kertaa, kun pursiseura Nyländska Jaktklubben otti käyttöön tämän lipun vuonna 1861. Suomen ensimmäinen suuri lippukeskustelu alkoi maaliskuussa 1862, kun Fredrik Nylander ehdotti lehtikirjoituksessaan Suomelle valtiolipuksi punapohjaista lippua, jossa olisi keskellä Suomen jalopeura. Zachris Topelius otti kesäkuussa 1863 voimakkaasti kantaa sinisen ja valkoisen kauppalipun puolesta. Keskustelussa ehdotetuissa lipuissa oli leijonan lisäksi vaihtelevasti skandinaavisia ristejä, vaaka- ja viistopalkkeja ja tähtiä. Tsaari Nikolai II ilmoitti 1896, että Suomessa on käytettävä Venäjän lippua. Keskustelu Suomen lipusta alkoi uudestaan vasta maan itsenäistymisen ja sitä seuranneen sisällissodan jälkeen. Vaikka vielä huhtikuussa 1918 Helsingin kaupungintalon salossa liehui punainen leijonalippu, olivat useat tahot jo vaatineet punaisesta ja keltaisesta väristä luopumista, koska punakaartilaisten värejä ei pidetty lippuun sopivina. Myöskään helmikuussa 1918 väliaikaiseksi kauppalipuksi määrättyä punapohjaista lippua ei haluttu käyttää. Akseli Gallen Kallela ehdotti lipuksi sinisellä pohjalla olevaa valkoista ristiä. Ehdotus hylättiin, koska lipun pelättiin sekaantuvan Ruotsin ja Islannin lippuihin. Taiteilijat Eero Snellman ja Bruno Tuukkanen suunnittelivat nykyisen lipun kovassa kiireessä, ja se hyväksyttiin viralliseksi kansallislipuksi 29. toukokuuta 1918. Helsingin Sanomat, toukokuun 26. päivä, oli jo kertonut uudesta lipusta. Suomen uusi lippu huomioitiin myös maailmalla. Löysimme tämän Helmen valtakunnallisesta radioarkistosta. Pyysimme asiantuntijalausuntoa myös ulkomailta. Linjoilla on nyt saksalainen heraldiikan tutkija, professori Heinrich Blaues-Kreutz Leipzigistä. Herra professori, mitä ajattelette tästä Suomen uudesta lipusta? Verehrte Hörerinnen und Hörer in Finnland, die neue Flagge, dieses blaue Kreuz auf weißem Grund, ist zweifellos schlicht, doch gerade in dieser Schlichtheit liegt ihre heraldische Würde. Die Kreuzform verweist klar auf die nordische Familienzugehörigkeit. Und das Blau, ach das Blau, es ist reiner als ein bayerischer Morgenhimmel im Juni, in heraldischer Sprache Azur auf Argent, Blau auf Silber, es spricht von Hoffnung, Ruhe und einem Hauch finnischer Schwermut. Ich wage zu sagen, eine deutliche Verbesserung gegenüber dem roten Löwen, der ein wenig wie ein entlaufener Märchencharakter wirkte. Suomen lippuun tehtiin vielä pieniä kosmeettisia muutoksia. Valtiolipun vaakunasta poistettiin suuri ruhtinaskunnan asemaan viittaava kruunu
ja vaakunaa pienennettiin. Tämän jälkeen lippuun ei ole tehty muutoksia, ainoastaan värimäärittelyjä on tarkennettu. Muutoksia on kuitenkin mietitty, varsinkin opiskelijaliike 1960-luvun loppupuolella olisi halunnut nähdä aivan toisenlaisen lipun. Toki yksittäisillä kansalaisilla ja järjestöillä oli ollut omia mielipiteitään vuosikymmenten varrella. Minä en koskaan ole hyväksynyt sitä ristiä. Meillä ei ole mitään tekemistä ruotsalaisten kanssa enää, niin miksi sen pitää olla risti? Leijona ainakin näytti siltä, että se osasi murista. Tuo nykyinen lippu, se ei sano mitään. Se vaan lepattaa siinä kuin joku märkä lakana. Hyvää päivää nyt vaan kaikille. Täällä on Hilkka Huuhtapelto Haminasta. Tulin vaan sanomaan, että kyllä tämä nykyinen Suomen lippu on mennyt ihan pilalle. Se ei liehu, se lörpöttää. Ja miksi se pitää olla risti? Miksei vaikka lohi tai hirvi tai edes kahvipannu? Se olisi suomalaisempaa kuin joku ruotsalainen keksintö. Minä luulin ensin, että se oli sairaalan logo. Siis oikeasti. Minusta se ei ole mikään oikea lippu ollenkaan. Valkoinen kuin tyhjä paperi ja sininen kuin homepesuveden väri. Mie sanon, että vanhan ajan punainen lippu leijonineen oli sentään lippu. Muutoksia ei kuitenkaan tehty. Nyt, yli 50 vuotta noiden tapahtumien jälkeen, on aika miettiä, vastaako lippu enää suomalaisuutta. Uudet tuulet puhaltavat Suomessa ja maasta on vihdoin tulossa moniarvoinen yhteiskunta. On suuri joukko suomalaisia, jotka haluaisivat luopua koko kansallislipusta ja eurooppalaisista kansallisvaltioista. Suomen lippu jäisi vain paikalliseen käyttöön, kuten kaupunkien vaakunat tai Yhdysvaltojen osavaltioliput. Jo vuonna 2016 Facebookiin ilmestyi vaatimaton, mutta järisyttävä ehdotus. Se ei ollut vitsi, se oli visio. Kansalaisaloite, joka halusi muuttaa Suomen lipun suvaitsevammaksi. Kristinuskoa tuputtamaton versio Suomen lipusta. Siniristilipusta sinirastilipuksi. Varsin äänekäs joukko suomalaisia on vaatinut, että uuden lipun pohjaksi otetaan tämä monivärinen lippu ja siihen lisätään joko Suomen lipun risti tai paremmin heidän ajatuksiaan kuvaava symboli. Varsin mielenkiintoinen on myös eräiden maahanmuuttajien ehdotus, jossa lippua ei muuteta, mutta ristin keskiosaan lisätään QR-koodi. Yes, I thought it was very futuristic. A national flag that gives you money, wow. Lippuun liittyviä kysymyksiä käsiteltiin myös televisiossa. Suomen uusi lippu on herättänyt monenlaisia tunteita. Mutta mitä sanovat asiantuntijat? Meillä on studiossa sosiokulttuurisen symbolian ja mikrotraumojen erikoistutkija, dosentti Väinö Kultamaa Itä-Suomen semiotiikka-instituutista. Tervetuloa. Kiitos. Tutkimme tätä symboliperimän reaktiivisuutta 5 hengen fokusryhmillä ja alustavien tulosten mukaan siniristi voi laukaista kulttuuritrauman noin 1,4% kansasta. Se johtuu ristin assosiaatioista uskonnolliseen hegemoniaan sekä geometriseen autoritarismiin. Mitä ratkaisua te ehdotatte? Spiraalia. Spiraali symboloi jatkuvaa kasvua ilman pakottavaa keskusta. Tietotekniikkaan perehtyneen kansanosan suunnalta on tullut parikin mielenkiintoista ehdotusta. Ensimmäisessä ehdotuksessa lippuun lisättäisiin koko Wikipedian suomenkielinen sisältö. Hankaluutena on se, että lipun käyttäjiä olisi velvoitettava päivittämään se vähintään 3 kuukauden välein. Toisena vaihtoehtona he tarjoavat lippua, johon on lisätty pingviinin kuva, ilmeisesti kuvaamaan Suomen pohjoista sijaintia. On myös esitetty, että Suomen ilmavoimien jo vuonna 1918 käyttämä lippu otettaisiin takaisin käyttöön sen historiallisesta painolastista huolimatta. Nykyään monet kokevat tämän symbolin kiusallisena, mutta toisaalta eikö juuri historian kipeiden kerrosten läpinäkyvä käsittely ole osa avointa ja suvaitsevaa yhteiskuntaa? Ehdotusta käsiteltiin radiossa jo vuonna 1920. Kyllä minä sanon, että siinä hakaristissa on voimaa.
Se on rehti suomalainen tunnus, ei mitään ruotsalaisten värejä eikä herraskaisia kottia. Jos sillä tunnuksella voitettiin vapaussota, niin kyllä se lipuksikin kelpaa. Minä ymmärrän, että se on vanha symboli, mutta entä jos ulkomailla luullaan meitä väärin? Minä sanon, että lippu on lippu. Ei sitä joka vuosi vaihdeta. Emma, jag förstår symboliken, men det finns en viss aggressivitet i formen. Det kunde väcka oro, särskilt internationellt. Kuulkaas nyt, eikö tämä ole vähän vaarallista peliä? Meillä päin on jo sanottu, että nuo saksalaiset kyllä katsovat tarkasti, mitä meillä tehdään. Entä jos ne ottavat sen hakaristin ja tekevät siitä ihan oman juttunsa? Sitten me seisotaan täällä lippukädessä ja ihmetellään, miksi kaikki katsovat meitä kierroon. Vastapainona edelliselle, osa väestöä haluaa yhä pitäytyä Kekkosen aikaan. Tapahtui maailmalla mitä tahansa, Suomen reaktion tuli olla: Suomen hallitus seuraa huolestuneena tilannetta ja toivoo rauhanomaista ratkaisua. Nämä ihmiset toivovat, että Suomen lippu muutettaisiin sellaiseksi, että kukaan ei voi pahoittaa mieltään siitä. Valkoinen neliö sinisellä pohjalla ei voi loukata ketään, koska se ei tarkoita mitään. Mutta lopulta paljastui totuus, jota ei kerrottu edes eduskunnalle. Suomen hallitus oli järjestänyt salaisen kansanäänestyksen jo vuonna 2012. Päätös tehtiin Jyrki Kataisen hallituskaudella. Virallisesti hanke kulki nimellä Kansallisten tunnusten nykyaikaistamistyöryhmän digihanke. Äänestys toteutettiin osana Kela-kyselyä piilotettuna viimeiselle sivulle pienen tekstin muotoon. Tulokset olivat yllättävän tasaiset. Äänestyksen perusteella hallitus päätti säilyttää nykyisen lipun, mutta pienellä lisäyksellä. Jokaisella Suomen kansalaisella on oikeus käyttää mitä tahansa lipuksi kokemaansa kangaspalaa, kunhan siinä ei loukata saimaannorppia tai valtioneuvostoa. Suomi on nyt ainoa maa maailmassa, jonka kansallislippu on yhtä aikaa säädelty, mutta vapaa. Se on postsymbolinen monilippuyhteiskunta. Kansalliset symbolit eivät koskaan ole valmiita. Niitä tehdään ja puretaan, kuten Suomeakin,